Etelä-Karjalan maataloustuottajien talouspoliittisen edunvalvonnan ja ammatillisen järjestäytymisen katsotaan alkaneen vuonna 1917, eli samaan aikaan kun alan etujärjestö Maataloustuottajien keskusliitto MTK perustettiin. Vapaussota kuitenkin esti kaiken normaalin toiminnan ja kesti aikansa ennen kuin toimintaa lähdettiin virittelemään todenteolla uudelleen vuonna 1924, jolloin perustettiin Viipurin maalaiskunnan maataloustuottajain paikallisyhdistys. Tämän aktiivisen yhdistyksen ja hattulalaisen kunnallisneuvos Juho Torpan jalkaannuttua maakuntaan perustettiin vuonna 1925 17 uutta paikallisyhdistystä, joista yksi oli Lappeen yhdistys. Helmikuun 1. päivänä Lappeen vanhalla kunnantalolla päätettiin perustaa Lappeen maataloustuottajain paikallisyhdistys ja sille hyväksyttiin säännöt. Yhdistyksen toimikuntaan valittiin vakinaisiksi jäseniksi maanviljelijä Antti Pusa nuorempi Iitiestä, opettaja Heikki Anttonen Puralasta, maanviljelijä Lahja Rantanen Hanhijärveltä sekä varajäseniksi maanviljelijät Erik Malmi Partalasta, Aarne Nevalainen Lempiälästä ja Felix Räihä Kiialasta. Valtion byrokratian rattaissa perustamiskäsittely kesti aikansa ja yhdistys merkittiin yhdistysrekisteriin vasta 10. huhtikuuta 1926. Lappeen maataloustuottajat kuuluivat Etelä-Karjalan maataloustuottajain piiriliittoon. Liiton toimisto sijaitsi 1930-luvulla Viljelysten talossa Punaisen lähteen torin varrella Viipurissa. Lappeen yhdistyksen toiminnasta ei 1930-luvulta ole oikeastaan minkäänlaisia tarkempia tietoja. Sodan alettua 1939 kaikki yhdistyksen, samoin kuin piiriliitonkin, paperit tuhoutuivat. Tuottajaliiton ja paikallisyhdistysten toiminta hiljeni merkittävästi sotavuosien aikana. Liiton sääntömääräisiä kokouksia pidettiin mahdollisuuksien mukaan, mutta yhdistysten toiminta saattoi lakata kokonaan. Myöskään vuosikertomuksia ei painettu. Sota-ajan poikkeusoloissa peltojen hoito, muokkaus, lannoitus ja ojituksen kunnossapito olivat jääneet ruoantuotannon varjoon. Sodan jälkeen viljelijöillä oli siis edessään valtava urakka peltojen kunnostuksessa. Tilannetta ei parantanut se, että kaikesta mahdollisesta oli pulaa. Pula polttoaineista, lannoitteista, rehuista ja nauloista vaikeutti jälleenrakentamista ja vuodet olivat lähinnä selviytymistä seuraavaan kevääseen. Lappeen yhdistyksen tiedetään herätelleen toimintaa käyntiin vuonna 1946. Ensimmäisen kokouksen puheenjohtajana toimi Elias Pesu ja kokous pidettiin Lappeen kunnantalolla. Tilaisuus kiinnosti yleisöä, sillä paikalle saapui noin 600 kokousvierasta. Tilanahtauden vuoksi oli puheenjohtajan johdolla jouduttu siirtämään kokous seurakuntatalolle. Syynä näin suureen osallistujamäärään olivat heinän luovutukset. Lappeenrannan kaupungissa oli yli 200 lehmää, joiden omistajilla ei ollut käytössään viljelysmaata ja heinät oli saatava muualta. Itse sodan aikana tapahtuneet heinän luovutukset olivat jatkuneet myös sodan jälkeen vielä sota-aikaakin suurempina. Heinän luovutusten vuoksi viljelijät olivat joutuneet vähentämään omia lehmiään, koska ne olisivat jääneet muutoin ilman rehua. Kokouksessa päätettiin yksimielisesti valita lähetystö, joka lähti Helsinkiin kansanhuoltoministerin pakeille selvittämään asiaa. Puheenjohtaja Pesun karvahattuun kerättiin kukkupäinen kasa rahaa, josta ensin maksettiin lähetystön Helsingin matka ja loppu jätettiin alkupääomaksi yhdistyksen toimintaan. Käynti tuotti tulosta ja heinän luovutukset saatiin oikeille raiteille.
Kaikissa suuremmissa maataloustuottajajärjestön alulle panemissa operaatioissa varsinaista kenttätyötä tekivät piirimiehet. Piirimiehet valittiin yhdistyksen syyskokouksissa ja verkoston oli oltava riittävän tiheä. Joka kylään tarvittiin siis oma piirimiehensä, jonka tärkein tehtävä oli jäsenhankinta ja jäsentietojen ylläpito. Maaseudun tulevaisuuden levikkityö, erilaisiin järjestön koulutuksiin ja tilaisuuksiin osallistuminen sekä sitä kautta tiedon levittäminen omalla alueellaan. Lappeen yhdistyksen piirimiesten suurin ponnistus nähtiin vuonna 1947, kun he suorittivat Metsäliitto-osuuskunnan jäsenhankinnan. Samoin tapahtui myös Karjaportin Lappeenrannan lihan vastaanottoasemaa perustettaessa. Teurastamo sijaitsi tuolloin vanhan torin reunassa olleessa rakennuksessa. Vuonna 1952 asetettiin punnitustarkkailijat valvomaan teuraiden punnitusta Karjaportin teurastamolla. Vuonna 1951 pidettiin Lappeen maataloustuottajain yhdistyksessä ylimääräinen kokous, jossa nuijittiin päätökseen sääntöjen muutos ja yhdistyksen nimi muuttui maataloustuottajain Lappeen yhdistykseksi. Tämä ylimääräinen kokous pidettiin tuottajien päivillä, jotka tarkoittivat perinteisen vuosikokouksen lisäksi osuuskunta Metsäliiton valitsijamiesvaalia ja osuusteurastamo Karjaportin edustajiston vaalia. Kesäkuussa 1952 Maataloustuottajain keskusliitto vietti 35-vuotisjuhlaansa ja 19 liittokokousta Lappeenrannassa. Tähän näyttävään yli 2000 vieraan tapahtumaan pääsivät osallistumaan myös Lappeen yhdistyksen jäsenet. Hyväntekeväisyys ja kanssaihmisistä huolehtiminen on aina ollut järjestölle tärkeä arvo. Vuonna 1954 järjestettiin Vapaussodan invalideille iltahuutoniminen keräys. Vuosi 1959 oli Pohjanmaalla katovuosi, jonka vuoksi järjestettiin valtakunnallinen avustuskeräys. Lappeen alueelta toimitettiin avustuksena yhteensä 35 000 kilogrammaa viljaa ja perunoita. Keräyksen hoitivat jälleen piirimiehet. Kuitenkin ehkä mieleenpainuvin tapahtuma 50-luvulla oli noin 3 viikkoa kestänyt yleislakko vuonna 1956. SAK vaati palkankorotuksia nousseiden elinkustannusten vuoksi ja elintarvikkeiden osalta nimenomaan maitotaloustuotteiden kohonneiden hintojen vuoksi. Vastatoimeksi yleislakolle Maa- ja metsätaloustuottajien keskusliitto julisti muun muassa maitotuotteita ja halkoja koskevan luovutuslakon. Lappeen yhdistys osallistui tähän toimenpiteeseen keskusliitosta tulleiden ohjeiden mukaisesti. Ennen lakkoa pidetyt kokoukset vetivät runsaasti väkeä. Lappeen kokoukseen osallistui yli 200 ihmistä. Yleisesti järjestettiin paljon tuottajailtoja ja kyläkokouksia, joissa liiton edustajat ja osuuskuntien sekä neuvonnan asiantuntijat pitivät esitelmiä. Vuoden 1956 lopussa yhdistyksen jäsenmäärä oli 2137 henkilöä ja tiloja oli 647, joista suurin osa oli kooltaan 5-15 hehtaaria. Koko 50-luvun ajan yhdistyksen puheenjohtajana toimi August Sokura ja varapuheenjohtajana Jalmari Loukkojärvi. Miksi näitä puita tuovat? Ammoo tehasta vai? Ammoo tehasta. No ei aivan ammaa, mutta Siu ja Mirjam ja mehän miettii yhdessä tehasta vai? Miksi semmoinen? Se on Lappeenrannassa. Minkälainen se on? Siinä on saha ja suuri rimalevytehas. Vuonna 1959 oli aloitettu Metsä-Saimaan tehtaiden perustaminen. Riittävän osuuspääoman saamiseksi jaettiin kaikille Metsä-Saimaan alueen tuottajayhdistyksille markkamääräiset kiintiöt, joista suurin osa jäsenmäärän mukaan laskettuna lankesi Lappeen yhdistykselle. Piirimiehiä ohjeistettiin varainhankintaan, mutta se ei tuottanut toivottua tulosta.
Yhdistys päätti ottaa 1 000 000 markkaa lainaa vajeen kattamiseksi, mutta sekin muodostui ongelmalliseksi, koska lainaa ei voitu yhdistykselle myöntää. Laina nostettiin puheenjohtajan nimiin ja johtokunnan jäsenet asettuivat takaajiksi. Tehdas rakennettiin ja lainakin saatiin aikanaan maksettua. Aineellisessa tuloverotuksessa tapahtui vuonna 1968 suuri muutos, kun maatilojen tuloverotusta varten säädettiin oma tuloverolaki. Maatalouden verotuksessa siirryttiin pinta-alaverotuksesta todellisen tulon verotukseen, mutta metsät jätettiin vielä pinta-alaverotuksen piiriin. Tällöin tuli aiheelliseksi tilitoimiston perustaminen. Yhdistyksen johtokunta valitsi tilitoimiston hoitajan, osti laskukoneen ja osuuspankki luovutti huoneen toimintaa varten. Yhdistyksen jäsentilojen määrä nousi 60-luvun alun noin 670 tilasta 736 tilaan vuosikymmenen loppuun mennessä. August Sokuran jälkeen puheenjohtajaksi valittiin Mikko Kaarna ja varapuheenjohtajana toimi Lauri Haikala. Sihteerin virkaa hoiti Pentti Junnikkala. Yhdistyksen jäsenmäärä on ollut suurimmillaan 1970-luvulla. Koko jäsenkunnan mukaan saaminen toimintaan alettiin nähdä tärkeäksi. Valtakunnallisesti ensimmäisiä nuorten tuottajien yhdistyksiä perustettiin jo 60-luvun loppupuolella. Lappeen alueen nuorten tuottajien perustamisvuosi oli 1972. Nuorten toiminnan lisäksi tasa-arvoasiat nousivat esiin ja naisten vaikutus- ja mukaantulomahdollisuuksia koetettiin parantaa. Suosituksena oli, että jokaisen yhdistyksen johtokuntaan valittaisiin vähintään 2 emäntää. Naisille alettiin järjestää omia tuottajapäiviä, naisten retkiä ja naisten iltoja. Naisille on kuitenkin pidetty tämmöinen iltanaisille tapahtumia näköjään ja maatalousnaisethan on aina toimineet omana. Kyllä. Ja sitten oli käyneet niinku tuolla keskusliitolle tai tämmöisiä naisille tarkoitettuja päiviä, että siinä oli kyllä. Naisten kurssit silloin naisille erikseen. Kyllä, joo. Mitä niissä sitten mahdettiin käydä läpi? Oliko se kuitenkaan Kyösti varmaan kävisi. Siukassa me oltiin 2 viikkoa 2 aikana peruskurssissa. Naisten päivissä. Kyllä siellä oli no meillä oli ihan tätä järjestöpuolta jonkun verran, mutta sitten ihan miten naiset voi vaikuttaa näihin asioihin eri tasolla, kaikkea tällaista. Lappeen johtokunnassakin naisia on ollut kautta historian hyvin vähän. Pisimpään sihteerin virkaa ovat hoitaneet Paula Lipiäinen 80- ja 90-luvuilla sekä Hanna Puolakka 2000-luvulla. 70-luvun alku on jäänyt monen tuottajan mieleen hankalien sääolosuhteiden vuoksi. Ensin suuria metsätuhoja tehnyt myrsky, sitten ankara kuivuus ja hellekesä 1973 ja vielä vuoden 1974 runsaat sateet ja tulvat johtivat merkittävään rehupulaan. Liki 1/3 Etelä-Karjalan viljelypinta-alasta oli kärsinyt satovahinkoja. Lappeenrannan alueella suurimmat satovahingot olivat 700 hehtaarin alalla. Vastoinkäymisten lisäksi 70-luvulle mahtui myös hyviä asioita. Lappeen yhdistys juhli 50-vuotisjuhlaansa Lappeenrannan VPK-talolla sunnuntaina 25. heinäkuuta 1976. Ohjelmassa oli torvisoittoa, lausuntaa, kansantanhuja sekä puheita, kaupungin tervehdys ja standaarien luovutuksia. Ajan kuvaan kuului entistä suuremman tuen antaminen keskusliitolle ja sitä kautta vaikuttaminen viljelijöiden tulotasoon ja maatalouden hintakehitykseen. Yhdistyksen sijainnin suurehkon asutuskeskuksen ympärillä nähtiin tuovan erilaisia rajoituksia jäsenten toimintaan, mutta monissa asioissa siitä katsottiin aiheutuvan myös hyötyjä. Kaupunkia muistutettiinkin huolehtimaan myös maaseudun tarpeista
minkä katsottiin olevan terveen yhteiskunnan merkki. Martti Haikala toimi yhdistyksen puheenjohtajana pisimpään 70-luvulla. Sihteerinä toimi Kyösti Harju liiton järjestökonsulentin tehtävien ohella. Mutta silloin niin eniten sihteeri teetti hommia, kun tämä jäsenrekisteri piti saada niin vähän kirjoja kansiin. Se ei oikein ollut missään yhdistyksessä kunnolla. Sitä joutui tekemään. Joka tilasta piti tehdä semmoinen lappu, jossa oli ketä henkilöitä sitten tilalla on, ja sitten tilan kaikki nämä tiedot, tuotantosuunnat ja tämmöiset. Sitten kun täällä on lappeilla, on aika paljon tiloja siihen aikaan vielä. Aina eivät kaikkien uusien asioiden omaksuminen ja uudet määräykset miellyttäneet jäsenistöä. Vuosikymmeniä myöhemmin näille ajatuksille voi jo naureskella. Kyösti Harju muisteli, kuinka yhdistys kirjelmöi liitolle vastustaakseen traktoreihin määrättyjä turvaohjaamoita. Turvaohjaamopakon taustalla olivat traktoreiden kaatumisesta johtuneet kuolemantapaukset. Se oli 70-luvun alussa, kun alettiin puhua, että traktoreihin pitää saada turvaohjaamot. Mökin sokerijuurikosta taettiin, meillä on ne rättikopit siinä. Se tietysti sekin olisi vettä, mutta sitten oli jotain laskelmia, että paljon se maksaa sellainen ohjaamuksen se tehtaalla tehdä. Se oli niin kallis, että ei missään nimessä yhdistetty. Just kantaa siihen, että tästä laittaa liitolle kirjelmä, että me ei hyväksytä tällaista turvaohjaamoa. Tiukkalinen. Ei se tainnut edetä se homma. Toinen, mikä meni valtakunnalliset läpi ja se oli edelleen voimassa. Silloin kaupungit rupesi, Lappeenrannan kaupunki aika aktiivisesti tarjoamaan tätä lietettä, yhdyskuntalietettä pelloille. Ja sitä siitä makusteltiin kanssa, että johtokunnassa, että tehdään nyt tälleen, kun tiedettiin, että siellä on raskasmetallia hirveästi. Jotkut oli jo sitä ottanutkin pelloille. Ja siihen tehtiin myös tiukka ukasi, että tällaista ei saa hyväksyä missään nimessä. Ja liitto otti saman kannen, laittoi sitten keskusliittoon. Ja sitten kun ne otti myös saman kannan, laittoi maaseudun tulevaisuuteen, niin se loppui koko Suomessa. Joo, se on liitteen käyttö pelloilla. Kristilliset arvot ja isänmaallisuus ovat näkyneet MTK:n historiassa läpi vuosikymmenten. Lappeen yhdistyksen toiminnassa perinteitä on kunnioitettu keväisillä kylvöjen siunaamistapahtumilla ja syksyllä on otettu osaa maaseutuväen kirkkopyhään yhdessä seurakunnan kanssa. Yhdistys tuki 80-luvulla taloudellisten mahdollisuuksien mukaan erilaisia toimintoja, jotka hyödyttivät jäsenistöä. Tällaisia olivat esimerkiksi eläinlääkäreiden autoradiopuhelinten kulujen korvaaminen ja lahjoitus Lappeenrannan maatilatalouden kotiavustajatoimikunnalle. Perinteet erilaiselle hyväntekeväisyydelle juontavat sotien jälkeisiin vuosiin, jolloin yhdistys osallistui usein sotainvalidien iltahuutokeräykseen. Vuonna 1988 painetussa järjestöoppaassa yhdeksi yhdistyksen tärkeimmistä tehtävistä on ilmoitettu toimiminen jäsenkuntansa yhteiskunnallisen ja sivistyksellisen tason kohottamiseksi. Johtokunnan jäsenet osallistuivatkin aktiivisesti keskusliiton järjestämille peruskursseille ja luottamushenkilökursseille. Käytiin peruskurssi Kyösti kanssa tosiaan opistolla aikana oltiin. Eli MTK:n peruskurssi. Niin, se on 2 viikkoinen. Se on kova. Kova homma kyllä. Siellä käytiin jutut läpi kyllä, tai Joo. asiat ihan pohjaan myöten. Se oli niinku, onko Jussi kävit siellä? Onko kumpikin? Ootteko työ käynyt? No, mutta eihän se ollut pari päivää. Meillä oli sihteeri, nämä oli erikseen. Ajatelkaa 2 viikkoa Helsingissä oltiin kurstettiin. Siellä oli huippu, ihan korkeatasoiset esitelmät. Sitten myöhemmin tuli nämä LJ-koulutukset, nehän kesti kyllä kauan, siellä piti tehdä lopputyöt ja kaikki. Joo, niin. Koulutusten sekä kurssi- ja kerhotoiminnan lisäksi jäsenistölle järjestettiin erilaisia kulttuuritapahtumia, joiden kautta tuottajilla oli mahdollisuus irtautua hetkeksi raskaasta arjesta. Yhdistystasolla tämä tarkoitti erilaisia iltamia ja sadonkorjuujuhlia. Koko Etelä-Karjalan maakunnan tuottajat saivat osallistua ensimmäiseen tuottajien kulttuuripäivään tammikuussa 1985. Karhusjärven majalla kerran saatiin poltettiinkin. Se oli se ensimmäinen
Joo, nuori tuottaja tilaisuus. Teittisen perti ja minun piti mennä sinne nyt jotakin asiaa esittämään. Me katsoin, että savu nousi. Ja me päästiin auton lähelläkään, kun on palo-auto. Ja on panna saunan palaa. Ei, se oli ylikuumeni ihan. Ei. Lämmittäjä veti niin kuumaksi, että se lähdettiin pois sieltä, niin se paloi yöaikaan. Mutta siinä tuli juttua pitkäksi aikaa. Ja Se on vieläkin. Tilanpidon jatkaminen ja omistuksen siirtyminen uudelle viljelijälle on ainutkertainen kokemus. Yhdistys on muistanut jatkajia jo usean vuosikymmenen ajan. Vuonna 1985 uudet tuottajat saivat lahjaksi perunakapan. –90-luvun suurin viljelijöitä koskettanut asia koettiin vuosikymmenen puolivälissä, kun Suomi liittyi Euroopan unioniin. Rakennekehitys oli voimakasta ja tilojen luopuminen maataloudesta näkyi yhdistyksen jäsenmäärissä nopeasti noin 150 jäsentilan vähenemisenä. Niin se oli puheenjohtaja silloin loppuaikana, kun EU-hun liityttiin. joo, totta. Miten Se oli ihan niin kaameta näkyy? aikaa se 90-luvun alkupuolella, että se oli semmoinen pelottava. Sitähän vastustettiin ihan, MTK otti ihan eikö se otti maanlaajuisen kannan Niin oli. ja jyrkästi. Aina sai kuunnella Demaria Keliunua Ihan vappupuheessa. jatkuvasti. Se oli ihan mahdotonta. Tai koko ympäri vuoden, koko ajan ne nalkutti maataloustukea ja kaikkea. Tai se oli se maatalouden tukeminen, se oli niinku, se oli pinnalla ihan päivittäin, mutta nyt se on niinku poistunut. Jos jotain hyvää on, niin se on poistunut. Joo, EU-liittymisen jälkeen. 92 tai 3 siinä, niin ihan silleen pyyhkästiin tähän 3 kilometri harpilla rinkulla tähän Korkeahon kylään. Siinä on 370 nautaa siinä rinkulassa. Nyt vaikka nämä pojat on vähän lisänneet, niin ei tämä ole EU-hun liittymisen myötä byrokratia ja paperityöt tiloilla lisääntyivät merkittävästi ja yhdistys alkoi järjestää tukihakupapereiden täyttöön apua ja johtokunta otti tiukasti kantaa tuissa ilmenneisiin ongelmiin. Tukiavustajatoiminta on säilynyt yhtenä jäsenetuna näihin päiviin saakka. Kartat oli sellainen niin hyvin käytetty vessapaperi, mihin se piirtelet niitä peltoja ja siinä se aloitettiin. Niin just se ensin oli se ongelma, kun pelättiin mennä sinne EU-hun ja sitten sen jälkeen just se oli niinku se siirtyminen siihen tukijärjestelmään, niin se oli niinku viljelijän kannalta aivan katastrofi. 90-luku oli myös toistuvien mielenilmaisujen ja traktorimarssien aikaa. Paikallisesti näkyvyyttä saatiin traktorimarssilla Nuijamaalla vuonna 1998. Ja silloin oli se valtakunnallinen traktorimarssi, tuli Nuijamaalle se iso teltta ja sitten oli hirveä huhu, että siihen, että yöllä iskee nää. Meillä oli ympäri yön partiointi siellä, oltiin isännät, että tulkaa tänne kaatamaan meidän telttaa. Siis ketään sieltä pelättiin tulevan? No ei, se on semmoinen huhu, että nämä niinku, vasemmisto ehkä ei niitä ja kuka nyt ajoi EU-sta. Kyllä. Hengen nostatustilaisuus. Jussi huomioitiin, kun tuo Härmälä oli silloin puheenjohtaja, niin se sanoi, että hän ei tiennyt tästä mitään, että hän oli Brysselissä kokous. Hänet kysyttiin, että mitä ne se rajapysyssä on. Se oli levinnyt jo sinne. Joo. Marssiin osallistui maakunnasta liki 300 viljelijää sekoittaen Nuijamaan rajan ylityspaikan liikennettä. Seuraavana vuonna osallistuttiin traktorimarssille ja mielenosoitukseen Helsingissä. Miten se Heikki sanoi, että niitä Helsingin reissuja oli useita, niin kuka se organisoi ne reissut? No se oli liitot ja yhdistykset oli jo liitot. Ne oli niinku maanlaajuisia juttuja ja Niin oli. siellä oli tunnelmaa kyllä, täytyy sanoa. Silleen sen käsitin, että liitto organisoi ja sitten yhdistykset
hommas ne kyllä. Joo. Siis kun jaettiin yhdistykset, että ne pitäisi teidänkin, niin oli 20 kaveria tällä tavalla. Perinteiset vuosittaiset tapahtumat 90-luvulla olivat kesäretki, maaseutumarkkinoille osallistuminen, piirimiesten saunailta ja ilta naisille. Yhdistys teki aktiivisesti yhteistyötä Lappeen maamiesseuran, Metsänhoitoyhdistyksen ja Lappeenrannan 4H-yhdistyksen kanssa. Kotimaisen lihan tuotantoa esiteltiin ja lihanmyyntikampanjoita toteutettiin Lappeenrannan marketeissa. Lappeenrantaa oli kutsuttu tuon kotitalousopistolle niin kaikki nämä eurokokit. Ja sinne piti, meidät laitettiin markkinoimaan just näitä karjaporttikastikepohjia ja mitä niitä oli näitä lihoja. Ja helvetin kielitaitoisia me nyt ollaan, sen minä kyllä myönnän. Karjaportit ei ketään ollut näitä edustajia paikalla. Myö markkinoija siellä hyvällä englannilla ja suomalaisella. Silloin oli kyllä pieni paniikki päällä, täytyy myöntää, mutta en tiedä, kai sekin meni ihan hyvin meiltä. No ollaan oltu kovemmissakin paikoissa. 90-luvun alussa puheenjohtajana toimi Heikki Kaipia ja vuodesta 1996 eteenpäin Juha Saikko. Me oltiin Jussin kanssa töissäkin siellä. Siellä muistan tätä, että minä kato, tää on aika lahjakas kaveri ja vähän Ei ketään, ja teetään nää tikkarihommat. Joo, mutta sitten tuottajien hommaakin koitin vetää mukaan ja tää tulikin. Sihteerinä toimivat Paula Lipiäinen, Matti Turunen ja Juha-Matti Kälviäinen. Nuijamaan kunta oli liitetty Lappeenrantaan vuonna 1989. Lähes vuosikymmen myöhemmin, vuonna 1998, MTK Nuijamaan yhdistyksen 128 jäsentilaa liitettiin osaksi Lappeen yhdistystä. Nuijamaan alueelta johtokuntaan tuli muun muassa Juha Kuokka, joka toimi MTK:n lisäksi pitkän rupeaman Metsänhoitoyhdistyksen luottamustoimissa. Juha tuli Nuijamaan yhdistykseen aikana sihteeri, tai kutsuttiin johtokunnan ulkopuoliseksi sihteeriksi suomalaisen Pekan jälkeen. Ja siitä sitten, en muista, että oliko me sitten johtokunnan jäsenenä siinä lopussa, kun yhdistyttiin, mutta kuitenkin sitten Lappeeseen yhdistyttiin. Ja sitten tuli Lappeen johtokuntaa jäseneksi MTK. Ja sitten nykyiseen MTK liittyy tai fuusioitu aikanaan toi metsänhoitoyhdistys, niin siellä on sitten ihan Nuijamaalta asti niin on toiminut. Juha Saikon siirryttyä liiton puheenjohtajan tehtäviin vuonna 2002 yhdistyksen puheenjohtajaksi valittiin Erkki Meuronen. Meurosen 7-vuotisen puheenjohtajakauden aikana sihteerinä toimi Juha Petman. Vuonna 2009 maataloustuottajien Ylämaan yhdistys päätti lakkauttaa toimintansa ja yhdistys liitettiin Lappeeseen vuoden 2010 alusta. Samaan aikaan tapahtui Ylämaan kuntaliitos Lappeenrantaan. Sinun puheenjohtajakaudessa tämä liittojen yhdistäminen, niin Etelä-Karjala ja Kymenlaakson liittoja, niin oliko siellä mitään kipupisteitä vai oliko se niin kuin luonnollista kehitystä sitten se touhu? No, minä voin nyt kehua, että minä sen keskustelin Parkon Reiskan kanssa aloitin. Ja sitten sitä käytiin ja sitten jossain vaiheessa otettiin toiminnanjohtaja tai mukaan siihen. Ja meidän puolellahan se toimi aika hyvin ja sitten se asia jollain tavalla eteni sinne. Lähes koko 2010-luvun yhdistyksen puheenjohtajana toimi Risto Talonpoika. Vuosina 2019 ja 2020 tehtävää hoiti Pekka Helkala. Lisää yhteistyötä Metsänhoitoyhdistyksen kanssa viriteltiin muun muassa metsäiltamiin osallistumalla. Sosiaalivastaavan tehtäviin kuului säännöllinen osallistuminen työterveyshuollon ja lomituksen yhteispalavereihin. Järjestettiin ensiapukursseja
ja pidettiin hyvinvointipäiviä. Positiivista virettä nostatettiin useamman yhdistyksen yhteisillä pikkujouluilla, joihin saatiin ennätysmäärä osallistujia ja hyviä esiintyjiä. Kotimaisen ruoan puolesta kampanjointia tehtiin ahkerasti Lappeenrannan marketeissa. Epäreilun kaupan tuotteiden myyntitilaisuus pidettiin kävelykato Oleksilla. Tämä tarkoitti tuotteiden myyntiä tuottajahinnoilla. Vuonna 2014 EU:n asettamat talouspakotteet Venäjälle Krimin tilanteen johdosta ja vastaavasti Venäjän asettamat tuontikiellot elintarvikkeille johtivat erityisesti maidon, mutta myös muiden vientielintarvikkeiden hinnan laskuun. Yrittäjätulon tiputtua ja ahdingon kärjistyessä päädyttiin jälleen osoittamaan mieltä Senaatintorilla Helsingissä. Samana päivänä järjestettiin pienimuotoinen mielenilmaus Lappeenrannan ja Luumäen välillä valtatie 6. Viljelijöihin kohdistui yhä enemmän henkistä painetta, joka söi jaksamista. Virtaa viljelijälle -hanke alkoi tarjota apua ahdinkoon joutuneille tiloille vuodesta 2017 alkaen. Kuluvalle vuosikymmenelle tultaessa törmättiin ensin koronaviruksen aiheuttamiin rajoitteisiin, jotka näkyivät yhdistyksen toiminnassa vain pienenä hidasteena. 2020-luvulla yhdistyksen jäsentilojen määrä on liikkunut 270 tilan tuntumassa. Viimeiset 5 vuotta yhdistystä on luotsannut puheenjohtajana Petri Hovi ja johtokunnassa toimii 12 aktiivista jäsentä. Sihteerinä on toiminut edelleen Hanna Puolakka, joka valittiin tehtävään vuonna 2012. Maatilojen ja maaseudulla asumisen väheneminen on aiheuttanut kaupunkilaisten vieraantumista alkutuotannosta. Yhdistys on panostanut voimakkaasti koululaisten valistamiseen vierailemalla kouluilla ja ottamalla lapsia maatilavierailuille. Johtokunnan toimesta kuvattiin opetusvideo paikallisesta ruoantuotannosta. Hyvän mielen traktorimarssi, jonka kohderyhmänä olivat lapset ja koululaiset, taltioitiin videolle vuonna 2024. Yhdistys on myös ottanut kantaa kyläkoulujen säilyttämisen puolesta. Jäsenille suunnattua toimintaa on ollut saunailtojen, kesäteatterin ja näyttelymatkojen muodossa. Yhteistyötä on tehty aktiivisesti naapuriyhdistysten ja muiden yhteistyötahojen kanssa. Vuonna 2022 Venäjän aloitettua hyökkäyssodan Ukrainassa esille ovat nousseet huoltovarmuutta koskevat asiat. Yhdistys on nimennyt oman varautumisvastaavan. Viljelijöille ovat tulleet tutuksi peltokasvien sekaan ilmestyneet vieraslajit ja kuusimetsien tuhoja aiheuttavat kirjanpainajat. Ilmastonmuutos, hiilensidonta, turvepellot, uusiutuva energia ja nopeasti etenevä digitalisaatio ovat aikamme ilmiöitä. 15. elokuuta 2025 MTK Lappee juhlisti 100-vuotista taivaltaan Nutikan lavalla Ylämaan Rummun kylällä.